on joitain asioita, joita mä en ole tämän kolmen tropiikissa vietetyn vuoden aikana oppinut. Ja yksi on hatun käyttäminen. Sen seurauksena pää on aika punainen usein. Enää ei oikeastaan usein. Silloin alussa Singaporessa se todellakin oli usein palannut. Nyt vaan silloin, kun sattuu vahinko, niin kuin tänä viikonloppuna, jolloin lähdin liian kauaksi kävelylle, eikä ollut hattua mukana. Nyt on siis marraskuun loppu 2005 Kentsissä. Ja tässä vanhoja nauhoja, kun kopioin, niin tulee katsottua aika paljon niitä pätkiä, joita otin Helsingissä. Ja tässä yksi niistä. Nyt sitten siirrytään 6 vuotta ajassa taaksepäin. Helmikuuhun 1999. Ja siirrytään itäiseen Helsinkiin, Herttoniemen kaupunginosaan, osoitteeseen Kettutie 10, muistaakseni. Joo, 10C49. Jonne olin muuttanut muutaman kuukautta aikaisemmin, eli lokakuussa 1998 sieltä Espoon Kilon opiskelija-asunnoista. Opiskelija-asunnoissa asuin reilusti yliaikaa, ihan siitä syystä, että niihin parakkeihin ei ollut tulijoita. Ja sen takia opiskelija-asuntosäätiö ei sitten tarkistanut opiskeluoikeuksia, vaan antoi asua siellä niin kauan kuin huvitti. Tänne muutin sen takia, että eräs tuttava lähti ulkomaille ja halusi vuokrata asuntonsa vuodeksi. Ja mun teki mieli muuttaa vähän lähemmäksi Helsingin keskustaa, koska mulla oli työpaikka siellä. Yliopisto oli ihan keskustassa siinä Vuorikadulla. Siellähän mä olin ollut vuodesta 1995. Aina puolen vuoden sopimus kerrallaan. Ja siinä syksyllä 1998 jälleen yritettiin puuhata siitä vakinaista virkaa, mutta mulla oli vähän semmoinen tunne, ettei siitä tuu mitään, että oli ihmisiä, jotka oli sitä vastaan ja mua vastaan siinä laitoksella. Mä varmuuden vuoksi hain uutta työpaikkaa. No, kävikin sitten niin, että mä innostuin siitä varatyöpaikasta siitäkin huolimatta, että se mun virka vakinaistettiin. Olikohan se ihan kuukautta sen jälkeen, kun mä sain tiedon, että se vakinaistettiin, niin mä irtisanouduin siitä ja aloitin sitten helmikuun ensimmäinen päivä 1999 opetusministeriön alaisen kansainvälisen henkilövaihdon keskuksen, eli Simon palveluksessa. Paikka oli Hakaniemessä, eli saman metroradan varrella. Tästä kun käveltiin Herttoniemen metroasemalle, siitä ajettiin muutama aseman väli Hakaniemeen. Rakennus muistuttaa neuvostoliittolaista hotellia, niin kuin tästä näkyy. Varmasti yksi Helsingin rumimmista rakennuksista, Hakaniemen virastotalo, jossa
sijaitsi opetushallitus ja sitten Simo ja taisi sieltä myöskin jotain pieniä virastoja. Vakuutusoikeus muistaakseni. Hirvittävä kivikolossi. Pitkää päivää tuli tuossa talossa tehtyä sen 2 vuoden ajan, jonka mä siinä olin. Anteeksi, ei 2 vuoden, vaan 1,5 vuotta, kun mä olin vaan. Nyt jälkeenpäin on tietysti hirvittänyt, että jätin aika hyvän valtion viran, jossa sai olla itse oma pomonsa suurin piirtein. Ja jossa sai muun muassa matkustella ympäri Eurooppaa. Erittäinkin paljon tuossa mun hommassa. Ei se ollut välttämätöntä, mutta pystyi järjestämään aina jollain tekosyllä matkan itsellensä. Varsinkin kun mulla oli yksi työkaveri semmoisessa asemassa, että se pystyi järjestämään mulle matkoja. Aika paljon tuli tehtyä siellä tosiaankin työtä. Vaikka mä olin ATK-päällikkönä, niin mä halusin itse tehdä ihan perustason hommat, jopa koneiden kokoamisesta saakka. Siinä tuli kyllä tehtyä 14-tuntista päivää, joista sitten vaan 7-8 tuntia palkallisena. Ja sieltä tuli sitten lähdettyä yksityisen firman palvelukseen. Elokuussa 2002 taisin aloittaa siellä uudessa paikassa. Jälkeenpäin on tosiaankin hirvittänyt, että miksi tuli lähdettyä. Mutta toisaalta enpä olisi päätynyt Singaporeen ja Australiaan, jos olisin jäänyt sinne paikkaan. Ja muutenkin menneitä on aika turha surra ja katua. Eikä mitään katumisen syytä sinänsä ole. Mutta olisipa se ainakin ollut uran kannalta erittäin hyvä vaihtoehto jäädäkin sinne.